Älä kysy, Turku. Kahvi. Tosi kahvin ystävä ja itse asiassa niinkin ystävä, että pitäisi vähän lopettaa sitä. Että kiitos äiti, että olet opettanut mut juomaan lisää kahvia tänne. Paha. Melkein jopa sanoisin tietyissä olosuhteissa talvi. Rakastan Suomen Lappia talvella, kun on lunta, kylmä, hiihtämistä ja ihan vaan sitä luonnossa nauttimista, että se on niin kaunista, että melkein sanoisin jopa. No sininen. Maajoukko on puoliksi sininen, meidän seuraajoukko on sininen. Mä oon poika, sininen. Twitteri ei ole, Instagram. En ole mikään megakäyttäjä kummassakaan. Make. Mä oon tosi... No, tosi herkkupeppu. Kyllä kaverit tietää, että jos jollain on jotain kivaa mukana huoneessa maajoukkoreissuun, niin se löytyy yleensä mun huoneesta. Vasen, se on aika helppo kans. Lätkää vasemmat puolet, golfia vasemmat puolet, futiksessa vasemmat puolet. Vasemmat puolet ajetaan ohi.